Moi kaikille! Hei Pans! Sune, oota vuoros! Anteeksi, kurki jo! Äskeen mitä mies? Se on hulluna Jessikaan! Onne vaan! Anna se! Totta kai! Jos sä teet mun kirjaesseet, tai tää menee nettiin! Aske on vaan niin aske. Tietä! Jep! Sä kuolet! Helvetti! Wow! Mikä se on? Se on ruudullinen ninja, niin kuin näkyy. Painu vittu! Velliperse! Paras häipeä tai pistä sun rupisen pizzanaaman remonttiin, kusipää! Mitä? Joo, mut mikä? Mikä sä oot? Ei taas. Okei. Jos sanot mua nukeks, saat miekasta. Kortin omistaa Filip Eränen. Ja sitä miestä mä etsin. Mä autan sua ja sä autat mua. Meikä on okei! Puuteri saamaan siitä noin, vaan! Noin! Opit jo! Kuntattu vaan! Ja pannu kokeilijaa taas! Upeeta aske. Tietty, mites muuten? Ai, löit mua kasseille. Nivusi ylös. Jär! Häh? Jär, mikä ihme sun yöpöydällä oikein oli? Mummin mehevät hinkit? Mä oon sun uusi paras kaveri. Tää on tärkeetä. Jessica! Unohda se pimu. Filip Eränen on paha mies. Se murhas pojan. Luulin, että sä oot nukeilla leikkivä pikkupoika. Kaikki tää on mun ansiota. Et sä silti voi pilata mun elämää! Sano se! En! Ruudullinen ninja. Ei ninja tuo ruudullisia. Joo, eikä useimmat pikkupojat paina 100 kiloa. Mut hei, siinä sä oot!